täällä vittu pimeässä meitä. Siin kun mun... No älä... Hyi vittu, oikees Karro pelottaa siellä metsässä olla vähän. Ihan vittu toi on. Lähetään vittuun! Se lähestyy vaan toi ääni. Se lähestyy vaan. Vittu se lähestyy. Vittu jos on varmaan joku UFO vittu. Joku UFO missä ei menun vittu oikees lähteä vajattaa matkaa pelottaa ihan vitusta oikees. Mulla ei nimittäin valot ole. Joo nyt lähetään vittu. Mulla ei valot päällä vittu mun skopa. Joo vittu. Ainakin työnnä ihan vähän matkaa vittu. Nyt vittu kokeillaan tuolla käynnistä. Ei nyt juokse linnut. Ei toi linnut kuulostaa joltain moottorin tapaselta tai tällaiset tai töltit tai tällaiset. Ei toi miltään linnut periaatteessa. Miksi lintu vetäis koko ajan putkeen tot samaa ääntä? Niin ei toi kuulosta yhtään linnulta. En oo helvetin lujaa ja koko aika. Just tällainen muutaman sekunnin viive. Et sitä aina uudestaan. Hyi vittu! Nyt kuuluu putkeen vaan. Hiljaa! Ei oo. Tuolla näkyy joku valo. Voisiko olla siellä tiilitehtaalta? Valo! Tuolla näkyy Nyt se joku valo. loppu. Tuolla näkyy joku valo. Onko vittu tää UFO tai jotain oikeesti? Ei nyt lähetä oikees, vittu laita se puhelin pois. Tuolta näkyy joku valo niinku tuolla ylhäällä päin. Tuolla Missä? puitten kohdilla. Tuolla latvojen kohdilla. Tuolla! Joo. Janne tuli nopea, meidän pitää kerkeä meille. Vittu tuolla on joku vitun valo. Mikä valo? Tuolla noin. Missä päin? Missä? Hyi vittu, lähetään nyt vittuun. Mikä toi se on? No vittu en miettiä. Nyt siinä on 2 valoa. Missä sä näet oikeesti? Tässä kohdassa, tuu tähän kohtaan kattoo. No. Siellä näkyy nyt 2 valoa. Ne on vittu liikenne tuolla. Mikä tie tuolla takaa muka menee? Moottoritie. Vittu tää ääni oli ihan vitun. Nyt se kuuluu jostain tuolla. Älä kypärän pois päästä, mä kuulen.